Onhan elämän kevät. Riemuraikaa kuin meikä joikaa. Syntesia antoi meille ilmeikkäät kasvot. Miltä nyt tuntuu, Jesse? Hauskaahan tämä. Onnistuukohan surullisuus? Surullista on ainakin se, että kaikille vanhoille kasvoille ei tarjottu tällaista eloisaa naamaa, ja monista tutuista joutuu luopumaan, kun ne eivät pysy kehityksen kärryillä. Ehkä Aleks meihin ei kannata kiintyä? Kukahan meihin kiintyisi? Joku gepetto ehkä. Onnistuisiko, jos me tosi kovasti toivottaisiin haltijalta, että tultaisiin oikeiksi ihmisiksi? Oikeiksi ihmisiksi älä ole ihan pinokkio. Eihän me olla edes puuta kuin pelkkiä bittejä. Yksi iso etu meillä on. Nenä ei veny, vaikka valehdellaan. Kaikki on siis hyvin. Kaikki on hyvin, eikä kukaan tiedä, vaikka seuraavassa versiossa nenä paljastaisi, milloin valehdellaan.